Nyt ollaan urbaanilla pöllöretkellä täällä Lapinlahdessa Helsingissä. Täällä on tällä viikolla nähty monta kertaa jo hiiripöllö. Ja nyt me tultiin katsomaan, josko se osuisi meidän silmiin. Lapinlahti on Helsingin keskustassa sijaitseva puistomainen kaupunginosa. Ja sen vieressä on Hietaniemen hautausmaa. Lähistöllä on paljon vanhoja puita, missä pöllön on hyvä asustaa. Tänä vuonna täällä etelässäkin on näkynyt hiiripöllöjä paljon. Ne yleensä istuu jossain puulatvassa tai sähkötolpalla näkyvällä paikalla ja tarkkailee, eikä paljon välitä ihmisistä. Täällä on kyllä niin kova meteli, että ei kyllä kuule, jos hiiripöllö täällä laulaa. Mutta nyt niitä ei kyllä näy. Tuntuu ihan siltä, että etsitään neulaa heinäsuovasta. Nyt ollaan Lauttasaaressa. Täällä on nähty tällä viikolla lehtopöllö ja hiiripöllö. Kuunnelkaa tuota helinää. Voi vitsi, miten upea auringonlasku. Nyt me tultiin Villa Elfvikiin. Tuolla se on jossain. Nyt me ollaan Laajalahden luonnonsuojelualueella. Ja just äsken kuultiin eka pöllöhavainto. Helsingin valot. Eiks maistu Linda hyvältä? Keitto kylmässä pakkassäässä. Lämmintä tomaattikeittoa ja kaakaoa ja herkkuja. Mä suunnittelin tämän retken silleen, että ensin mennään urbaaneihin kohteisiin päiväsaikaan, koska siellä piti olla se hiiripöllö, joka saalistaa päivisin. Ja sitten kun tulee pimeä, niin tullaan tänne hivenen syrjempää ja myöhemmällä mennään vielä enemmän mettä. Nyt on tähtikirkasta. Eväät on syöty ja matka jatkuu metsään. Ensimmäisessä paikassa Lapinlahdessa me oltiin vähän myöhässä, koska siellä oli hiiripöllö, se meidän kohdelintu, ja oli jo silloin päivä painumassa mailleen, niin se ei enää siellä viittinyt näyttäytyä. Lauttasaaressa sitten taas, niin siellä meidän huomio meni pääasiassa siihen aivan upeeseen auringonlaskuun, mikä siellä oli. Mutta kyllä me sielläkin muutamia semmoisia havainnointitärppikohtia seisottiin 15 minsaa siellä paikallaan ja kuunneltiin, että josko siellä olisi pöllö sattunut huhuilemaan, mutta siellä oli lauantai-illan bileet käynnissä ja semmoinen umtsutus peitti kaikki alleen. Mutta täällä, Laajalahdessa, täällä lykästi.
Me jatketaan nyt matkaa Kalajärvelle ja toivotaan, että siellä huhuiluttaisi tänään. Se on meidän neljäs paikka tänään. Lehtopöllöä sanottiin ennen kissapöllöksi. Se varmaan johtuu siitä, että sen ääni voi muistuttaa vähän kissan naukumista. Tai se on semmoinen tai huu ja pikkunen tauko ja sitten semmoinen pulputus siihen perään. Se oli illan viimeinen pöllö. Niin oli. Sitten vaan kotia kohti. Nyt mä tulin uudelleen tänne Laajalahden luonnonsuojelualueelle kuuntelemaan, että olisiko se pöllö täällä tänäänkin. Nyt mä oon noin tuntia aikaisemmin liikenteessä kuin mitä eilen olin, tai eilen oltiin. Täällä se pöllö oli eilen. Tätä polkua kuljettiin ja kuunneltiin. Just juttelin yhden pariskunnan kanssa, jotka oli täällä nähnyt ketun. Se oli ihan loikannut tuossa kalliolla eikä ollut lähtenyt mihinkään, vaikka niillä oli koira mukana. Ihanat aurinkoiset kalliot päiväsaikaan, missä loikoilla. Nyt mä rupean kuuntelemaan, että josko pöllö tulisi. Se tarkoittaa sitä, että seison noin vartin ihan hiljaa paikallani, liikkumatta. Äsken kuului jo sen lehtopöllön huhuilu, mutta ei ollut niin lähellä tänään kuin mitä eilen oli. Oli ehkä 1,5 kilometrin päässä. Tämän päivän saldona lehtopöllö tänäänkin, mutta oli sen verran kaukana, että ei niin hienosti ainakaan kuullut kuin mitä eilen. Mutta tietääpä ainakin, että tänne kannattaa tulla pöllöjä kuuntelemaan näin helmikuun maaliskuun aikana. Nyt me ollaan Viikin metsässä Helsingissä. On tasan viikko siitä, kun viimeksi oltiin pöllöretkellä. Tätä tyyppiä lähdetään etsimään tänään. Sain kaveriltani vinkin, että täällä Viikissä on nähty huuhkaja. Ei vaan tällä viikolla, vaan jo pidemmän aikaa. Luultavaa siis on, että se täällä jossain lähistöllä majailee. Sain jopa kartan kaverilta ja siihen oli merkitty 4 eri havaintopistettä, missä hän oli tämän huuhkajan nähnyt. Tultiin siis tänne etsimään ja toivotaan parasta, että mekin joku näköhavainto saataisiin. Täällä pellon sivussa on hevostallit ja jonkinlainen kasvipuutarha. Täältä löytyy varmasti pöllölle ravintoa. Joku lensi. Näiksä? Kun lensi. En nähnyt mihin se lensi. No siis se lensi tonne päin. Ne olis isois pois noihin harvempiin päin. Okei, eli tonne päin. Niin, niin kuin tuohon kulmaan. Joo. No käydään kattoo. Tuolta puusta lähti äsken huuhkaja ja se lensi tonne leikkipuistolle päin.
Tässä kulkee paljon ihmisiä, täällä on hiihtäjiä ja lapsia leikkimässä. Aika urbaanin paikan on Pöllö asuinpaikakseen valinnut. Evääksi tänään kuumaa kanakeittoa ja sitten jälkiruoksi muuta kakkua. Kyllä kelpaa täällä Pöllöä odotella. Tänään kuultiin huuhkajan huhuilua ja nähtiin kaukaa sen lentävän, mutta ei päästy valokuva etäisyydelle. Nähdään taas. Moi moi!